tuhansien vuosien ajan olemme olleet sodassa, mutta kauan aikaa sitten olimme kuin veljiä. Valmis? Aina valmis. Aletaan hommiin. Hei, kato vähän etees. Mitä sä sanoit? Eihän sä saa edes muuntautua. Hei, Darkwing. Hei, älä tee sitä. Mun yksi sormi saa muuntua. Arvaa mikä? Sallikaani. Arvostan, että olit mun tukena. Vaikka mikä olisi. Mikä toi on? Lähetään sijainnin koordinaatti. Viholliskontaktiin. Se on hätäkutsu pinnalta. Hähä, fantastista. Näytetään, että ollaan enemmän kuin päälle päin näkyy. Luola, jolla on hampaat. Ei ollenkaan pelottavaa. Pyhä Primus. Minä näen teidän voimanne. Ottakaa nämä ja saavuttakaa koko potentiaalinne. Mehän voidaan muuntautua. Miten näitä käytetään? Hyvä. Miten valitsette käyttää voimanne? On teidän päätöksenne. Lähdetään liikkeelle. Mitä? Kovempaa. Muuntautukaa ja menoksi. Haluan rakentaa paremman maailman. Niin kuin sanoin, me voitais olla niin paljon enemmän. Ehkä se on vaan mutta se on erilainen. Joo, mä huomasin sen. Mä huomasin sen myös. Mitä mun parhaalle kaverille tapahtuu? Polttakaa se kokonaan! Se pitää pysäyttää. Olisimme voineet rakentaa tulevaisuuden yhdessä. Enpä usko. Decepticonit! Nouskaa! Ampu tulee! Yeah! Come on! Wow! Te ette ole nähnyt vielä mitään. On aika pitää puoliamme. Kaikki. Yhdessä. Toi on Starscream, Shout Sharkwave ja Shout Soundwave. Hiljaa! Hei, käsi ylös, jos sun nimessä on Wave. Täällä on aika monta wavea.